välttämätöntä tekemistä. 8 kuukauden kilpailutauko ennen Turkua. No niin, siitähän se lähti tutun huudon saattelemana ja 85 päälle kirkkaasti. Kyllä, erittäin hyvää keihäskisaa käydä ja tiukkaa kisaa. Ensimmäisellä meni 86-69. No niin, ottaa siitä sen ykköspaikan tietysti. And now it's very good. Thank you, Neeraj, and congratulations. Thank you so much, and thank you everyone, host of supporters. Thank you.